No niin, täällä on 00 Vlogger ja tänään 00 Vloggerin testeissä Dracula-pillereitä. Ja kokeillaan avataan. Aukes saman tien, älkää välttäkö noista äänistä. Mun vammainen pikkusisko. Se on oikeesti vammainen. Tällainen tain suolaa siinä. Maistas. Tervetullinen. Sopivan suomalaisen makuinen. Hyvä. Pelaan pleikkarilla. Joo, mutta tää testaus oli nyt tässä. Kannattaa ostaa. Maksoi vain €9 tuolla sivassa. Eli pyöritettynä €10. Se on moi.